Tasavallan presidentti Sauli Niinistö ja pääministeri Sanna Marin ilmoittivat yhteisessä julkilausumassa, että Suomen pitää hakea NATO-jäsenyyttä mahdollisimman pian. Saksa pitää Suomen johdon NATO-linjausta tervetulleena ja lupaa Suomelle tukea NATO-jäsenyyden haku- ja vahvistamisprosessin ajaksi. Uutisryhmämme kävi Itä-Ukrainassa ukrainalaisten vapaaehtoisten asemissa. Hallitus haluaa nopeuttaa hoitoon pääsyä perusterveydenhuollossa. Kiireettömäänkin hoitoon pitäisi päästä 7 päivässä. Ja Suomen Euroviisu-edustaja The Rasmus kisaa illalla paikasta lauantain finaaliin. Uutisista hyvää iltaa. Presidentti Sauli Niinistö ja pääministeri Sanna Marin kannattavat Suomen sotilaallista liittoutumista. Korkein poliittinen johto toivoo yhteisessä kannanotossa, että askeleet puolustusliitto NATOon liittymiseksi otetaan lähipäivinä ripeästi. Niinistö ja virkamatkalla Japanissa oleva Marin antoivat NATO-kannastaan kirjallisen julkilausuman. Sen julkistamisen jälkeen moni päättäjä ilmoitti kannattavansa NATOa. Suomen valtiojohto sinetöi NATO-kantansa aamupäivällä yhteislausunnossaan. Presidentti Niinistö ja pääministeri Marin totesivat, että Suomen on ensitilassa haettava NATOn jäseneksi. Eduskunnassa oli tehotoistossa sana historiallinen. Helmikuusta alkanut kehitys Euroopan turvallisuustilanteen heikkenemisessä on johtanut sekä Suomen että Ruotsin hakemaan puolustusliitto NATOn jäsenyyttä, ja kyllä tämä jää historiaan. Päivä on merkittävä. Valtiojohto on kertonut kantansa ja sen mukaanhan tämä prosessi sitten etenee. Tämä sitoo meidät lopullisesti ja vie meidät osaksi länttä. Me ollaan Euroopan unionin jäseniä, mutta nyt kun me liitymme vielä yhteiseen puolustusliittoon, me varmistamme tällä ratkaisulla Suomen ja suomalaisten turvallisuuden pitkälle eteenpäin, ja se on iso asia. Presidentin ja pääministerin vanavedessä päättäjä toisensa jälkeen on tänään ilmoittanut kannattavansa NATO-jäsenyyttä joukossa keskeisiä ministerejä. Ajattelen niin, että NATO-jäsenyys nostaa kynnystä sotilaallisille toimille tai sotilaallisille hyökkäyksille Suomea kohtaan, ja pitkällä tähtäimellä se tuo meille parhaan saatavissa olevan turvan. Keskustan eduskuntaryhmä ilmaisi kannattavansa NATO-jäsenyyttä yksimielisesti. SDP linjaa NATOsta lauantaina. Uskallan arvioida, että NATO-jäsenyyshakemuksen jättäminen niin varmastikin tulee meidän ryhmässä saamaan erittäin laajan tuen. Mikä on oma NATO-kantoni? Tuen vahvasti Suomen NATO-jäsenyyttä. Sen jälkeen, kun Venäjä hyökkäsi Ukrainaan, niin meidän ei pidä ottaa pienintäkään riskiä siitä, että jäisimme Venäjän kanssa kaksin. NATO-jäsenyyttä vahvempia turvatakuita ei taida löytyä. Kansanedustajista enemmän kuin 3/4 ilmoittaa olevansa NATOn kannalla. Presidentti ja hallitus päättävät todennäköisesti sunnuntaina, että Suomi hakee NATOn jäseneksi, minkä jälkeen eduskunta keskustelee asiasta. On mahdollista, että päätös tulee jo maanantaina. Venäjä ilmoitti, että Suomen NATO-jäsenyys on ehdottomasti uhka Venäjälle ja se joutuu aloittamaan vastatoimet. No, NATOn laajeneminen on ollut sellainen asia, johon Venäjä on suhtautunut kielteisesti, ja tämä ei poikkea siitä heidän kannastaan millään tavalla. Vasemmistoliiton puheenjohtaja opetusministeri Li Andersson kertoo hyväksyvänsä Suomen NATO-jäsenyyden, vaikka näkee siinä riskejä. Andersson perustelee blogissaan, että kyseessä on Suomen kansan ja eduskunnan selvän enemmistön tahtotila. Andersson sanoi, että vaihtoehtoja toivovat ovat tehneet virheen siinä, että eurooppalaista puolustusyhteistyötä ei rakennettu jo paljon aikaisemmin. Andersson ei aio esittää, että vasemmistoliitto ottaisi puolueena myönteisen kannan NATOon kesän puoluekokouksessa. Ulkomailla Suomen valtiojohdon ilmoitus NATOon hakeutumisesta on otettu vastaan myönteisesti. Eurooppa-neuvoston puheenjohtajan Charles Michelin mukaan Suomen liittyminen NATOon vahvistaisi suuresti Euroopan turvallisuutta. Myös NATOn pääsihteeri Jens Stoltenberg toivotti Suomen lämpimästi tervetulleeksi sotilasliittoon. Ruotsin ulkoministeri Ann Lindén sanoi, että Suomen päätös vaikuttaa myös Ruotsiin. Det är ju så att Finlands beslut påverkar också vår analys, och det tar vi höjd för i de överläggningar som vi har haft och som presenterar sin rapport imorgon. Будет выражаться
в дальнейшем этот процесс расширения, насколько будет двигаться военная инфраструктура, приближаться к нашим границам. Разумеется, если вы помните, есть действующее поручение президента и главнокомандующего разработать перечень мер по укреплению наших западных флангов в связи с укреплением восточного фланга НАТО. То есть НАТО движется в нашу сторону. Ja Washingtonissa kirjeenvaihtajamme Iida Tikka. Minkälaista kiinnostusta Suomen valtionjohdon ilmoitus NATOon pyrkimisestä on herättänyt siellä Yhdysvalloissa? Tämä on herättänyt täällä paljon kiinnostusta ihan aamusta alkaen tiedotusvälineissä. Lisäksi Yhdysvaltain puolustusvoimat Pentagon on kiirehtinyt tätä kommentoimaan. Pentagonin mukaan Suomen ja Ruotsin mahdollinen liittyminen NATOon olisi historiallista. Ja he muistuttavat, että Suomen armeija on tehokas ja olisi siksi hyvä lisä NATOon. Ja myöskin NATO-yhteensopivuus on jo niin korkea, että tämä voisi käydä nopeastikin. Sen sijaan poliitikoilta vielä odotellaan kommentteja. Esimerkiksi Valkoisesta talosta ei ole kuulunut mitään ja tuskin presidentti Joe Biden tätä kommentoikaan ennen kuin hakemus on virallinen. Täytyy kuitenkin muistaa, että Biden on aiemmin ilmaissut tukensa Suomen päätöksenteolle, eikä tämä Suomen NATO-hakemus tule minään yllätyksenä Yhdysvalloissa. Yhdysvallat ja Suomi ovat tiivistäneet sotilasyhteistyötään tässä kevään aikana. Huomennahan Suomeen on saapumassa amerikkalaisia sotilaita harjoittelemaan, joten Yhdysvallat kyllä kovasti tukee Suomen jäsenyyttä erilaisella turvallisuusavulla. Britannian kaltaista turvallisuustakuita tuskin kuitenkaan Yhdysvalloista tullaan saamaan. No Yhdysvallat siis periaatteessa ja käytännössä tukee Suomen NATO-jäsenyyttä, mutta millä aikataululla tämä Suomen mahdollinen jäsenyys voitaisiin sillä hyväksyä? Kun olen tänään käynyt keskusteluita entisten NATO-virkamiesten kanssa tästä aikataulusta, niin arviot ovat vaihdelleet ihan muutamasta kuukaudesta aina tuonne vuoden loppuun asti. Täällä ensinnäkin kaikki muistuttavat sitä, että Suomi tosiaan on hyvin yhteensopiva jo tässä vaiheessa NATOn joukkojen kanssa. Ja lisäksi Suomi täyttää nämä NATOn perusvaatimukset esimerkiksi vaikkapa 2% puolustusmenoista. Eli siinä mielessä Suomi on jo hyvin valmis tähän NATOon, eikä ratifiointia nähdä täällä ongelmana. Yhdysvalloissa siihen tarvitaan 67 ääntä senaatissa ja se äänestys järjestetään sitten, kun nuo neuvottelut on jo käyty. Se taas, milloin se äänestys järjestetään, riippuu siitä, että miten tämä kotimaan poliittinen tulehtunut tilanne saattaa vaikuttaa äänestyksen myöhästymiseen. Jotkut asiantuntijat pitävät sitä jo sellaisena tilanteena, että saattaa venyä tuonne välivaalien jälkeiseen aikaan marraskuulla. Vielä tiiviisti. Yhdysvallat on siirtänyt politiikkansa, ulkopolitiikkansa painopistettä Aasiaan. Miten merkittävä asia NATOn laajentuminen Euroopassa on Washingtonin näkökulmasta? Yhdysvallat haluaa tosiaan siirtää painopistettä Aasiaan, mutta siihenkin tarvitaan tiivistä yhteistyötä eurooppalaisten kumppanien kanssa, joten NATOn tiivistyminen ja sitten tämä EU:n lähentyminen jälleen Yhdysvaltojen kanssa on myös eduksi tähän Aasian kääntymiseen. Muutenkin Washingtonissa tätä NATOn vahvistumista juhlitaan täällä kyllä voittona koko Yhdysvaltain turvallisuusjärjestelmällä. Kiitokset Washingtoniin. Presidentti Niinistö keskusteli tänään Saksan liittokanslerin Olaf Scholzin kanssa ja kiitti Saksaa tuesta Suomen NATO-jäsenyydelle. Saksa on luvannut Suomelle tukea jäsenyyden herkän haku- ja vahvistusprosessin ajaksi. Saksassa on ollut esillä mahdollinen apu Suomelle Euroopan unionin keskinäisen avunannon artiklan nojalla. Saksan liittopäivien ulkoasiavaliokunnan puhemies sanoo Ylelle, että Saksa pyrkii vahvistamaan osaltaan jäsenyyden mahdollisimman nopeasti, mutta siihen menee silti kuukausia. Saksassa Suomen päätöstä pyrkiä NATOn jäseneksi pidetään hyvänä koko Euroopan turvallisuuden kannalta. Es ist ja eine Ironie der Geschichte, dass Putin, der ja gezielt die NATO schwächen möchte und der immer wieder davor gewarnt hat, dass sich die NATO in seiner Einflusssphäre ausbreitet, nun mit einer NATO zu tun hat, die so geschlossen und so gestärkt wie noch nie in ihrer Geschichte dasteht. Und ich bin mir ziemlich sicher, dass Finnland auch einen großen Mehrwert an Sicherheit erlebt, weil sich Finnland auf unsere Solidarität und unsere Unterstützung verlassen kann. Saksan poliittinen johto takaa täyden tuen Suomen NATO-päätökselle ja myös solidaarisuutta tämän herkän ratifiointiprosessin ajaksi. Toisin kuin Yhdysvalloilta tai Britannialta, niin EU-maa Saksalta Suomi voi pyytää tarvittaessa jopa puolustustukea,
EU:n solidaarisuusartiklan nojalla. Wir wollen erst einmal, dass diese graue Zeit so kurz wie irgend möglich ist, denn wir wissen um die Schwierigkeiten, es herrscht Krieg. Und deshalb müssen wir auch unseren finnischen und unseren schwedischen Freundinnen und Freunden, so gut es irgendwie geht, dass sie schnell Klarheit haben. Also ich hoffe, dass wir über einige wenige Monate sprechen. Aber in diesen Kriegszeiten ist es wichtig, dass wir über uns selbst hinauswachsen, dass wir schneller sind als sonst. Darauf haben unsere finnischen Freundinnen und Freunde einen Anspruch. Saksa on suuri NATO-maa, joka on samalla myös EU:n jäsen. Sen vuoksi Saksalla voi olla erityinen rooli, jos Suomi tarvitsee apua ratifiointiprosessin aikana. Die EU ist zwar kein klassisch militärisches Verteidigungsbündnis, aber selbstverständlich werden wir in Deutschland alles dafür tun, damit die Finnen und Finnen spüren, es hat sich gelohnt, diesen mutigen Weg in Richtung NATO zu gehen. Finnland als einer unserer engsten Partner in der EU kann sich darauf verlassen, dass wir unserer Verantwortung gerecht werden. Jatketaan studiosta Mika Aatolan kanssa. Te olette näkyvä NATO-keskustelija, jopa jäsenyyden suosittelija. Tänä aamuna tiivis lyhyt lausuma presidentiltä ja pääministeriltä, mutta taisi olla historiallinen aamu kuitenkin. Kyllä, se on pitkä prosessi. Suomen läntinen integraatio on alkanut vuosikymmeniä sitten, jo ennen kylmän sodan loppua. Ollaan pyritty pääsemään maailmanluokkaisten maiden, läntisten maiden joukkoon ja siitä on puuttunut vielä tämä viimeinen etappi, eli läntisten demokratioiden, eurooppalaisten demokratioiden puolustussotilasliittoon liittyminen. Ja nyt tähän saadaan piste tähän prosessiin. Suomi on halukas, se signaloi vahvasti, yhtenäisesti. Kansantuki on vahvaa, ulkopoliittisen johdon tuki on vahvaa, kansanedustuslaitoksen tuki on vahvaa. Signaloidaan sisään ja ulos sitä, että Suomi on halukas liittymään. Kukaan ei meitä sinne NATOon pakota, mutta me haluamme saada suojaa. Ja NATOlla on annettavana lisäarvoa Suomen puolustamiseen. No 2,5 kuukautta Venäjän hyökkäystä Ukrainassa. Se on lyhyt aika. Ja nyt tosiaan Suomi ilmoittaa käytännössä hakevansa NATO-jäsenyyttä. Oliko tämä vauhti yllätys? No se on ollut tietenkin, mutta pienen pitää osata tarttua hetkeen. Eli ajankohta oli nyt se demokraattinen momentum, eli liikeenergia, joka on ollut lännessä havaittavissa, niin se tuottaa siis mahdollisuuksien ikkunan, joka kannattaa käyttää hyväksi. Ovi on auki, mutta siis kotimaan politiikka ja myös tämä läntinen yhtenäisyys, niin ei aina ole ollut näin yhtenäistä. On ollut torailua, eipäs juupastelua vuosikausia, eli nyt aukeni se ikkuna, tavallaan presidentti Niinistön doktriini siinä, että paineen alla ne todelliset ystävät tunnetaan ja ne liittolaisuussuhteet syntyy, niin tavallaan se oli se oikea reitti sitten loppujen lopuksi. Ja nämä energiat, ne ovat kulkeneet myös kansan keskuudessa. NATO-keskustelua on käyty paljon, media on tehnyt ahkerasti työtään ja kansa on ollut kiinnostunut ja muuttanut näkemystään. Onko kansan käsitys realistinen? Mä luulen, että lukemattomat sukupolvet suomalaisia haudoissaan lepäävät nyt tyytyväisempänä. Suomalaiset muistavat sen roolin, mikä meillä on ollut Euroopan historiassa. Ja tässä yhteydessä niin varmasti kansa, kun näkivät noita kuvia Ukrainasta hyökkäyssodasta, kun naapurimaamme Venäjä kävi naapurin kimppuun, niin ne asiat tulivat päivän selviksi. Kysymys oli viikoista, kun suomalaisten yleinen mielipide kääntyi ja sitten kääntyi kyllä koko valtiolaiva. Näin demokratiassa yleensä tapana on. Kiitoksia Mika Aaltola näistä ylevistä ja selkeistä arvioista ja te jatkatte tästä toiseen studioon, eli illan A-talk jatkaa keskustelua. Kiitoksia. Ja siirrytään sitten sinne, mistä NATO-jäsenyyden kannatus kumpuaa, eli Ukrainan sotaan. Toimittajamme Antti Kuronen kävi kuvaaja Ivar Heinmaan kanssa juoksuhaudoissa Itä-Ukrainassa Harkovan alueella. Ukrainalaisten vapaaehtoisten joukosta löytyy jo vuosia ukrainalaisten rinnalla sotinut venäläismies. Yksi Donbasin ratkaisevista taisteluista käydään Isjumissa täältä pohjoiseen. Näissä juoksuhaudoissa on aluepuolustuksen joukkoja, eli armeijan alaisuudessa toimivia vapaaehtoisia. Tuo 24. päivä Borispol, no de puolustus живу.
А зброю, получается, уже на наступного дня, 25-го, я отримав на іподромі. Ну, давали зброю тим, хто как бы, хоче ну, как, захищати батьківщину. Ми приїхали на іподромі, нам реально дали от автомати. Ну і ми пішли воювати. Tuossa kuuluu ammuskelua. Nuo olivat Ukrainan armeijan ulosmenevä tykistö tulta. Не, прилетают тут постоянно, а вот вам зараз, так скажем, повезло, что ничего не летает. И днем, и ночью вот работает дрон, а после дрона начинает насыпать. Дронит ovat keskeinen osa tätä sotaa. Molemmat puolet etsivät kohteita tykistölleen pienillä lennokeilla ja korjaavat myös tulta droonikuvan perusteella. Они летают высоко, мы маскируемся. Ну, стрелецкой броей их не достать. Киевan pohjoispuolen katastrofaalisen hyökkäyksen seurauksena Venäjän joukot ovat muuttaneet taktiikkaansa. Тобто малими групами вони йдуть, так відверто вже великими колонами не йдуть, плюс шукають стики в нашій обороні. Monet täällä ovat Itä-Ukrainan sodan veteraaneja. Kandalaksen nimellä kulkeva taistelija on venäläinen. Vuonna 2015 hän liittyi Ukrainan joukkoihin protestina kotimaansa politiikalle. Я понимаю, что Россия це зло планетарного масштаба. Там, если есть на земле якийсь конфлікт, ищи руку Кремля, не ошибешься в 99,9%. Energiayhtiö Fortum lähtee Venäjältä ja yrittää myydä siellä omistamansa voimalaitokset. Fortumilla ja sen tytäryhtiöllä Uniperilla on Venäjällä kaikkiaan 12 sähkö- ja lämpövoimalaa sekä tuulivoimalaitoksia. Valtionyhtiö Fortum on investoinut Venäjälle yli 5 miljardia euroa ja pelkona on, että kauppahinta jää alhaiseksi. Fortumia on arvosteltu siitä, että lähtöpäätös kesti pitkään. Tilannekuva Venäjällä ja Ukrainan sodan suhteen ei ole muuttunut yhtään sen paremmaksi. Ja meille oli täysin selvää jo alusta saakka, että toiminta Venäjällä ei voi jatkua niin kuin ennenkin. Mutta me ollaan harkittu huolellisesti, mitä me tehdään niiden jo aikaisemmin ilmoitettujen toimenpiteiden lisäksi. Ja tultiin siihen johtopäätökseen, että me vetäydytään Venäjältä. Päävaihtoehto on se, että myydään meidän liiketoiminnat. Nämä prosessit kestää mahdollisesti pitkään. Ja ne tulee myös vaatimaan Venäjän hallituksen hyväksynnän. Hallitus esittää, että hoitotakuuta tiukennetaan perusterveydenhuollossa. Kiireettömän hoitoon pitäisi päästä 7 päivässä hoidon tarpeen arvioinnista. Hoitotaku koskee niin fyysisiä kuin psyykkisiäkin terveysongelmia. Hoitotakuun kiristäminen toteutettaisiin portaittain lopullisesti. Se tulisi voimaan vuoden 2024 lopulla. Ministeri sanoi, että porrastus johtuu muun muassa hoitovelasta. Ei se olisi varmasti ollut realistista ainakaan keväällä 2023 päästä suoraan siihen 7 vuorokauteen, koska tämä hoitovelka koronan aikana on melkoisesti kasvanut ja monet terveyskeskukset ovat nyt tiukoilla ja myös tämä hyvinvointialueiden rakentaminen vaatii nyt resursseja. Eli sen takia tässä otettiin tietoisesti jonkun verran pidempi aika tähän. NATO-jäsenyyden ja Ukrainan sodan lisäksi jotakin kepeämpää, mutta myös tärkeää. Tänä iltana selviää, pääsekö Suomen Eurovisu-edustajat The Rasmus mukaan viisufinaaliin. Ja Torinossa Italiassa Ville Vedenpää. Mikä tunnelma on siellä ennen toista semifinaalia? Täällä alkaa tunnelma pikkuhiljaa nousta, kun ihmiset valuvat kohti tuota viisuareenaa. Ja tämähän on nyt ensimmäinen kerta koronarajoitusten jälkeen, kun paikalla on myös viisufaneja. Mutta meitä tietenkin kiinnostaa, miten Suomelle tänään käy. The Rasmus esiintyy ensimmäisenä, eli avaa koko shown. Se on tiukka paikka, mutta bändi aikoo sen klaarata kunnon bändienergialla. Vaikka The Rasmus on kokenut yhtyen, niin tämä viisumatka on tähänkin mennessä ollut aika yllättävä. No, tämä on ollut oikeastaan enemmän, mitä kuvitteli, että jonkin verran oli huonosti tehty kotiläksyt, että miten Euroviisut toimii. Täytyy myöntää. Siis Euroviisut on tuttu konsepti, mutta sitten kun ollaan täällä, niin tavallaan ymmärsi tämän niin kuin laajuuden, tämän skaalan. Tämä on niin kuin, ja mieletön juttu, että tässä on niin kuin koko Eurooppa läsnä. Ja näinä aikoina vielä, kun Ukrainassa soditaan, niin se tuntuu tosi merkittävältä.
Ja Euroviisujen konseptiin kuuluvat myös ahkerat ennakkoveikkaukset. Uskotako niissä Suomen finaalipaikka? Kyllä näissä ennakkoveikkailuissa näin uskotaan, että Suomi olisi tuossa 10 joukossa, jotka etenevät sitten sinne lauantain finaaliin. Ja äsken tuolla lehdistönkin veikkailuja katselin, niin kyllä Suomi siellä sitten on. Mutta se jää nyt sitten nähtäväksi, miten tässä jännittävässä illassa käy. Ja sehän alkaa kello 22 täällä TV1. Kiitokset Torinoon. Semmoisia pilviä. Kevät etenee päivä ja ottaa sitten taas takapakkia. No näin on. Tänään tuli noita sadekuuria ja niissä oli ukkostakin mukana eri puolilla Etelä- ja Keski-Suomea. Ja huomenna ja ylihuomenna on sitten vähän poutasempaa ja ihan kohtuu lämmintä, mutta sunnuntaina tulee sitten taas sitä luoteistuulta. Eli taas mahtuu karttoihin kaikenlaista. Kyllä. Tänään matalapaine toi meille sade- ja ukkoskuureja etenkin Etelä- ja Keski-Suomeen, mutta nyt tuo matalapaine on pikkuhiljaa väistymässä. Yöllä sää poutaantuu ja selkenee ja huominen perjantai-päivä on meillä poutainen ja loppuviikon päivistä kaikista lämpimin. Sitten viikonlopun aikana lännestä leviää meille sateita ja viimeistään tuossa sunnuntai-illan maanantain kuluessa sitten pohjoistuuli alkaa voimistua ja pohjoisesta virtaa sitten viikonvaihteessa meille kylmempää ilmaa ja tuo kylmeneminen näkyy näissä lämpötilaennusteissa. Perjantaina ja lauantaina lämpötila kohoaa vielä monin paikoin yli 15 asteen lukemiin, paikoin jopa 17-18 asteeseen, mutta sitten sunnuntaina lämpötilat jäävät koko maassa alle 15 asteen ja alkuviikolla lämpötilat ovat etelässäkin päivisin 10 asteen tienoilla. Tämän päivän aikana sadekuuroja on tullut monin paikoin Etelä-Keski-Suomessa sekä Pohjois-Pohjanmaalla ja Kainuussa. Lapissa on ollut enimmäkseen poutaista ja nämä etelänkin sadekuurot ovat tuosta pikkuhiljaa väistymässä ja sää poutaantuu yön aikana. Runsaampaa pilvisyyttä jää tänne maan keski- ja itäosiin sekä Kainuuseen vielä aamuksi, mutta muualla maassa aamu valkenee laajalti aurinkoisena ja iltapäivän aikana nuo pilvet ovat sitten maan keskivaiheiltakin väistymässä ja aurinko pääsee paistamaan suuressa osassa maata. Sadekuuroja tulee siellä täällä Etelä- ja Keski-Suomessa sekä paikoin pohjoisessa, mutta enimmäkseen mennään poutasään merkeissä. Lännestä on matalapaine sitten lähestymässä Suomea tuossa viikonlopun aikana ja siihen liittyen säärintämä yltää lauantaina jo länsirannikolle. Idässä ja pohjoisessa on vielä poutaista ja aurinkoista ja tuo kapea sadealue liikkuu sitten hitaasti kohti itää tuossa lauantai-illan aikana. Ja siihen liittyen sademäärät voivat paikoin olla yli 10 mm. Kapea sadealue yltää sitten Itä-Suomesta aina tuonne pohjoisimpaan Lappiin saakka sunnuntaina. Ja sateita tulee etenkin idässä ja pohjoisessa monin paikoin ja paikoin sademäärät voivat olla ihan runsaita. Ja tähän loppuun sitten vielä voimassa olevat varoitukset. Ja urheilussa kevät huumaa. Jääkiekko MM-kisat? Ne alkavat huomenna. Kyllä. Ottelulla Norjaa vastaan. Ja sehän tietää sitä toden totta, että seuraavat 2,5 viikkoa vietetään MM-kisa huumassa. Leijonien kisapassit leimattiin noin tunti sitten, joten kerrottavaa riittää muun muassa häiriötekijöistä, joita joukkueen ympärillä kotikisoissa riittää. Klassikko-ottelu Norjaa vastaan. Euroviisujen toinen semifinaali siis tänä iltana. Ja suora lähetys täällä ykkösellä kello 22. Heti ensimmäisenä lavalla Suomen The Rasmus. Näkemiin. We'll be right back.